niin sitten levy menee eteenpäin ja pääsemme historiallisiin ja inhottaviin yksityiskohtiin pitkän ja kirjavan uramme varrelta. Mä sieltä alkupäästä, jolloin olimme todellakin 30 vuotta nuorempia. Itse asiassa tämä kertoo tapahtumista ennen sitä. Sovitaan tällä kertaa, että se kertoo Juhasta. En nyt sano, enkä mainitse nimeltä, kuka Juha on kyseessä. Mutta tietenkin arvauksia otetaan vastaan. Tämä kaikkien tuntema nimeltä mainitsematon kiharatukkainen kitaristi Ylöjärveltä tapasi olla Suomen seksikkäin mies. Ja siitä kertoo seuraava laulu. Tihkumme seksiä! Yeah.